Hieno poika. Terveisiä Porkkalaniemestä. Ollaan retkellä ja nyt kokkaillaan Trangialla retkisafkaa. Tänään on menulla varsinkin nuorten suosikki omastakin menneisyydestä, eli nistipata Trangialla. Pikkusen tuunattuna. Katsotaan, meillä alkaa vesi kohta kiehumaan. Me lyötiin sinne vähän lihaliemikuutiota, niin saadaan sitä flavoria. Luonnossa syömisessä on se hauska puoli, että yksinkertaiset ruuat saattaa maistua ihan saatana hyvältä. Ja sitä me ollaan tänään chaseaamassa. Aika kivaa. Joo. Okei, mä otan homma haltuun. Aika hyvä. Haista. Ui. Lidlistä valkosipuliöljy. Joo. Otetaan makaronit. Täällä meillä on jauhelihamausteella, paprikalla, valkosipuliöljyllä, sipulilla ja mustapippurilla tietysti. Ai. Nistipataa. Ihan jäätävää hyvä. Ja missä maisemissa. Pikkukaveri haluaa päästä osingoille, joten me aletaan syömään.